Tervetuloa pommijätkien pariin. 3, 2, 1! Ilotulitetta, dynamiittia ja tynnyreitten heittämistä. Kyllä, tää on ollut tosi suosittua tuolla YouTuben puolella nämä videot. Tästä kun porukka laittaa jotain kiinareita tuonne kattilaalle ja lennättää niitä, niin kokeillaan mekin sitä totta kai. Se on ihan totta. Joo, näkee niitä videoita, missä joku pistää jonkun saakelin pienen sähikäiseen kattilaalle. Ja näyttökertoja 10 miljoonaa. Sitten mä oon nähnyt semmoista, joku pistää dynamiittia auton alle ja sitä ei kato juuri kukaan. Älä muuta sanoa. Mä en tiedä mihin toi perustuu. Varmaan siihen, että porukka tavallaan haluaa vaan niinku semmoista simppeleitä juttuja. Niin no, mutta tänään on simppeliä. Ja on myös simppelit jätkätkin paikan päälle. Kyllä. Mut tosiaankin tänään keksitään vaikka mitä. Meillä on tulossa pientä papattia kattilan alle. Sitten tulee myös tynnyrin heittoa ja Lauriin oma keksimä spesiaali suoraan Tampereen sydämestä, nimittäin 1000-kiloinen teräskauha, minkä alle tullaan laittamaan X määrä dynamiittia pienellä peno lisällä. Kyllä. Toihan toi Finnish Space Program, että koitetaan heittää tavaraa tuonne kiertoradalle, niin se on ollut sellaista hyvää hommaa. Ja mietittiin, että mitä heitettäisiin, ja noi autot ei oikein kestä lentää, ja muutenkin asiat tuppaa hajoa. Niin jotain tämmöistä isoa ja kestävää, niin kauha. Mulla tulee täällä tämmönen kuule 60-grammanen boomi, eli tää on sitä nopeata välähemmassaa, eli sama mitä oli Thunder Kingeissä aikoinaan. Ja, niin tässä on melkoinen mötikkä, ja tällä tulee sitten ampumaan toi meidän tynnyri tänään ilmaan. Ja tossa on tommonen vähän pienempi mötikkä. Siinä on 30 grammaa samaa tavaraa ja tällä sitten aikatulilanka sytyksellä totta kai saadaan vähän jännitystä tähän hommaan, niin tuommoista kattilaa kokeillaan. Oltais valmiita ensimmäiseen temppuun ja meillä on tämmönen klassikko homma, eli ilotulite laitetaan kattila alle, palamaan toi tulilanka tosta, sen jälkeen kattila nopeasti paikalleen, kivi päälle. Oli kyllä epic fail! Oli aika klassinen. Ei ollut semmoista kunnon paukkuu tossa sisällä. Ei! Se on tommonen rätinäpili vaan. Ei, tää oli ihan perseestä. Oh. Se ei tullut mihinkään. Ei. Siis mä ootin paljon isompaa jytkyä. Niin mäkin. Tää oli ihan perseestä. Niin oli. Eihän tämmöstä kukaan voi hyväksyä. Ei. Konkkutykille miinuspisteitä, -1000. Joo. Ei oo tehty kattiloita varten. Ei. Tässä on 4K suurnopeuskamera. Tässä alkaa aika totista tää homma. Mä lasken, että meillä on noin 35 000 kameroita. Ai saakeli. Se on mitä Teslasta löytyi. Alkaa olla kohta kamerat kalliimpia kuin auto. Ja miehet. Niin, varsinkin ne. Joten nyt sitten meidän paukkujussi onneksi väsäs toista meidän kaikista pommijätkien omista kemikaaleista hyvinkin tehokkaan paukun. Se on paljon happea mukana. Nimittäin 30-grammanen buumipanos. Tää pestää vähän enemmän jo meininkiä tähän kattilaan kuin jo äskeinen Thunder Kingin halpa kopio. Tässä on nimittäin sitä oikeeta vanhaa Thunder Kingin massaa tässä panoksessa. Varmaan kuin yli 10 Thunder Kingin verran. Kyllä. Mut katsotaan, onko tästäkään mihinkään vai pitääkö vielä lisää paukkuja. Se on just näin. No niin, paukku just. Pistää töhinää tötteröä. No niin, haloo! No niin. Se on vähän meininkiä jo. Tulla sieltä ihan miten sattuu.
Vittu morjes! Siinä oli vähän meininki. Joo! Täällä on meidän kattila. Näinkin on saanut ihan uuden muodon. Onko? Oo. Tää on semmonen vähän niinku Asterix ja Obelix oli se Taikakattila! taikakattila, taikajuoma. Tästä joku keskiaikaisharrastaja voisi tehdä itselleen kypärän. Ihan sika hyvä. Ihan sika on kyllä vittu mikä muotoinen se. No. Onks siinä halkeama? On se mennyt On, paskaksi, on. kun aurinko paistaa läpi. Niin. Päivä paistaa läpi tuolta pohjasta tosta noin. Shit design. I think I will get this home and give it to Hanna. Sitten meiltä tulee tommonen tynnyriheitto, eikä tämmönen öljytynnyri sitten, mistä toista päästä on leikattu kansi pois, niin sinne alle tulee tämmönen putki, mihin pistää tää meidän tämmönen hyvä alumiini ruutipanos, mikä sitten paineistuu siellä putkessa ja nostaa sen tynnyrin tonne ainakin 100 metriä. En tiedä mihin se nousee, mutta katsotaan. No niin, kaadetaan tästä Paukku Jussin itse väkertämä sipuliliemi tänne meidän Kyllä. putkeen. Ja tää tehdään käytännössä niin kuin pitääkin, niin aivan täyteen saakka. Tästä pitää tuo sun pakkaus muuten vettä. Oisko se nähdä? Niin, jos ei pidä tehdä uutta. Niin just näin. Tossa vaan simarit tolle puolelle ja sit käytännössä muuta kuin putki sinne päälle. Ja katsokaa tätä. Tässä näkyy se, että toinen puoli on leikattu auki. Eli me halutaan tää vesi iskeytyvän ei tähän seinään, vaan tietenkin tänne pohjaan, että se ei pääse karkuun. Kyllä. Alright! Sitten muuta kuin mun puolesta vaan kun ootte ready, niin Noniin. 3, 2, 1. No nyt! meni vielä toinen taakke tonne saakelin Joo. betonin taakke. 3, 2, 1. Keräs katsomaan sitten, että mistä tynnyri oikein lenti. Siellähän se on. Meni piileskele tänne. Edelleen sitä aika ihan pyöreä on, ettei tää aika mitään niinku semmosia repeämisiä mistään ottanut. Täällä 100 metriä oli tossa. No niin, katsotaan. Mä oon tällä pyöräytystyylillä. Mihin se lähtee? Joo, About ehkä puolet. eli äskeisestä. Niin. Nyt on ruudit ja ilotulitteet nähty. Seuraavaksi siirrytään suoraan High Explosive, eli räjähteiden maailmaan. Kyllä. Pommijätkät, ei papattipojat. Tossa palattiin muisteloissa kottikärryheittoon ja vähän arvioitiin sitä, että paljonko lentää kottikärryä ja maata ja kauhaa ja maata. Ja tultiin siihen tulokseen, että 7 kiloa pitäisi laittaa dynamiittia, että lentäisi yhtä korkealle kuin nämä kottikärryt. Tuollain matemaattisesti. Mutta tämähän on niin kuin enemmän taidetta kuin tiedettä, niin muija henkan perstuntuma tosi vahvasti kutisee tuolla vaassa sillä, että pitää laittaa 12 kiloa. Meillä on avattuja pötköjä dynamiittiin, niin tää muovisuojus, mikä estää sen reagoinnin hapen ja ilman kanssa, kun on otettu pois, niin se dynamiitti alkaa reagoida ton hapen kanssa. Ja se alkaa tuolla lailla niinku hikoilemaan ja muuttaa sitä rakennetta. Eli tää on niin sanotusti käyttökelvotonta tavaraa. Ja se alkaa tosiaan valuttaa sitten sitä
nitrogeenia tänne pohjalle. Tuossa näkee hyvin. Alkaa dynamiitti mennä tuolla pilalle ja pahvi kastumaan. Niin tää on käyttökelvotonta niinku räjäytyskäyttöä, niin ne pitää kumminkin hävittää. Yksi vaihtoehto on hävittää se polttamalla, eli silloin kun tässä ei nalli ole paikallaan, niin me voidaan dynamiittia ja muita räjähdysaineita ihan vaan polttaa. Sitten toinen, mitä tänään tehdään, niin hävitetään räjäyttämällä. Eli meillä on sitä kuranttia tavaraa täällä näin. Niin näistä tehdään se varsinainen räjähdyspanos. Ja sen lisäksi laitetaan siihen samaan nippuun sitten tätä pilalle menettyä dynamiittia, niin päästään siitä eroon samalla. No nythän meillä on silleen hauska tilanne, että kaikki on varmaan nähnyt tuon meidän Tesla-räjäytysvideon. Ja me käytettiin just tätä 3 tonnista dynamiittia. Ja nythän meillä on tässä Tesla valmiina. Niin jos alkas laittaa sitä Laurin tuunattu Tesla. Mitäs tykkäisit tämmöisestä tuunauksesta? Eiks oo? Niin, tää on ollut aika suosittu. Siinä olisi muutama kauha sitten, että mistä vois valkkaa tämän meidän heittokauhan. Täällä on muutama aivan järjettömän kookaskin kauha, niin kuin tästä. Voi morjes. En tiedä paljonko tänne pitäisi laittaa rötyyliä, että tän sais ilmaa, mutta jonkin verran. Tai vaikka tää tässä. Terve. Täällä on vähän pienempiä kauhoja sitten täällä takana. Tää voisi olla koon puolesta aika hyvä. Tää olisi kyllä tämmönen valioyksilö, nimittäin tässä olisi kaikki kohdallaan. Ja pikkusen näkyy aikaisemminkin jo, että on ollut työmaa käytössä, että on pikkusen tämmöstä lommua ottanut, niin tää ei ole sitten ihan niin jetsulleen, vaikka tää meillekin vähän lisää vääntyilis. Varmaan jotakin 20 millistä vähintään. Aika hyvä siinä! Se on aivan loistavasti. Paljon suunnilleen tuo kauha muuten meillä painaa? Ei oo mitään käru, mutta mä veikkaan, että 1000 kilon luokkaa. Niin se on kumminkin lähemmäs tonnin. Veikkasin vielä. Nyt on pikkasen tehtykin tällaista suojaa valmiiksi tähän ja ajatuksena on vähän, että saadaan kamera tonne sisäpuolelle. Tää on kasaan vähän heftailtukin tosta, eli paksusta tavarasta, ja tänne pohjaan me tullaan laittamaan. Eli suojakiiri tänne päin, kameran saa sinne sisäpuolelle, ja tosiaan tää kiilan muoto ihan sen takia, että jos sattuu tulemaan tää pää edellä alaspäin tähän, niin tää toivon mukaan vähän leikkaisi tonne maan sisään, eikä vaan painuisi kasaan sille, että siellä on kamerasta entisenä. Totta kai voisi kuvitella, että tuonne kauhan alle voisi laittaa rajattomasti räjähteitä. Mutta se ei mene silleenkään. Koska oikeastaan isoin haaste siinä on, että toi meidän kauha ei kestä noista saumakohdista sitä valtavaa paineiskua. Ja se kauha käytännössä repee ja laskee sen paineen sitten läpi niistä rikkinäisistä saumoista. Joten sen takia meidän on pakko vähän koittaa laskea, että mikä olisi ton kauhan maksimipaineiskun kestävyys, että saadaan tää homma onnistumaan loppuun saakka. Eikö se suunnilleen olisi nyt? About siinähän se on. Metrin monttu. Tää kumminkin tulee vielä pieni kumpu päälle joka tapauksessa, eli nyt kun tää on tässä, niin hyvä Peti laittaa nyt tähän. Joo. Mut tiedätkö mikä on hyvä puoli? Tässä teidän pellolla ei hirveästi ole kiviä täällä. Aika tämmönen kivetön pelto. Eikä tää on tämmönen turvallinen paikka ampua. Ja kohta tehdään taas totta kai tuttuun tapaan tänne meidän pellollekin uusi hirvien uima-allas. Joo. Meidän tää syvenee tässä vähintään vielä metrin lisää. Joo, kyllä aika kraateri on. Noin! Nyt tosta hyvä aloittaa meidän paukuttelu, nimittäin tähän pöydälle löydettiin tietenkin tuolta meidän mystisestä räjähdevarastosta 3 tyyppistä tuotetta.
Tässä on ensimmäisenä dynamiittia, mikä on tämmönen hyvinkin pressivärinen. Kyllä. Tämmönen kinkimpi. Sitten mennään vähän tehokkaampaa suuntaan. Täältä alta löytyy 2 kilon pötköissä dynamiitti 3 tonnista, mitä käytettiin myös siinä chilin räjäytyksestä. Ja myös sitten tätä Paukku Jussin lemppariperunaa, elikkä Kyllä, eli ponogeelia, eli toisaalta nimeltään peno. Eli tämmönen muovailtava räjähysaine. Tunnetaan tuolla lätäkön toisella puolella C4 räjähteen. Eli pentriittipohjainen räjähysaine. Palonopeus semmonen noin 8000 metriä sekunnissa, kun tässä nopeassa dynamiitissa 6500 metriä sekunnissa ja sitten tässä hitaammassa normaalissa dynamiitissa, niin se on siinä 4500-5000 metriä sekunnissa. jep. Hän teki melkein kun tää on niin täyteen jätkää tää dynamiitti. Otetaan pari pikkupötköä penoa tähän vielä mukaan niin kompensoimaan sitä dynamiitin lussuutta. 13,6 kiloa räjämiittejä. Kannattaa ruveta jo pikkuhiljaa teippaankin, muuten siinä on kohta kaikki mitä löytyy. Joo, kohta Orikalle soittoa, että kuorma-autoa pihaan. Tää ei tule riittämään tää 1000 kiloa tänne. Tämmöinen laatikko maksaa noin 1500 €. Joten siinä on kyllä taas sitten parempi meidän kanava tilata sitten. Ostaaks ihmiset usein alvilla sillä omaan käyttöön? Ostaa totta kai. Ja poikki välissä. Heitää tää tälleen niinku tyylikkäästi tähän nyt makaamaan maahan. Sitten tehdään sellaisia suikaleet tänne ensin vähän sen, niin saadaan tää tälleen niinku täytettyä näillä. Tääkö tää menee tänne väliin kivasti tänne teipin alle. Toi ja tääkin menee tänne kivasti väliin. Nää katsotaan muovailtavaa kato. Sen takia nää menee tänne väleihin kivasti. Sitten tän päälle tehdään tämmönen niinku perunasalaatti. On siinäkin. Koska aina pitää olla päällä vähän koristusta ja persiljaa. Ja pistää tän päälle tämmönen basilika tohon päälle. Nyt se teko on tämmönen, vois sanoa, että niin kuin makkara, minkä päällä on basilika. Ja nyt se on tällainen naamio, että se tulee yllätyksenä sille kauhalle. Joo, niin tulee. Toi kauhahan ei jousta yhtään. Eli se energia menee siihen niin kuin oikeesti niin kuin ylöspäin työntämiseen eikä siihen kauhan vääntämiseen. Mä veikkaan, että kauha kestää, mutta mä annan noin 20% sille, että se repee. Totta kai lähti vähän taas mopo keulimaan tuossa meidän panostusvaiheessa, mutta se kuuluu tämmöiseen hyvinkin pommijätkämäiseen luonteeseen. Kauha on paksua terästä, vähintään 20 milliä paksua. Täällä on mukana paljon vahvikkeita, kaikkea rautoja. Eli käytännössä siis tää on unelmamuoto, unelmakuppi ampua ylöspäin. Otellaan Paukku Jussia vaan ton panoslastin kanssa ja kun tilauksesta kato sieltähän se saapuukin arvon ritari tommosella helvetinmoisella kyntillä räjähdettä ja nallit kädessä ja simari tulee mukana kädessä. Toi oli yllätys toi sivar. Oli ihan täysin itsellä ylläri kanssa. En ois koskaan uskonut. Mutta täytyy myöntää, että 10 vuotta kyllä opettaa paljon. Pistääkö sikka monttuu lämpeämään? Rosvopaisti. Tää on vähän niinku rosvopaisti. Niin on. Pistääks tälleen vähän niinku monttuun suuntaisesti tää tähän? Näin. Tohon päälle. Ja tiedätkö mikä vielä parasta? No. Laitetaan startti tosta penosta kato, niin se Kyllä. vähän niinku puustaa muutenkin sen jälkeen. Jep. Otetaan tonne väliin. Saa eteen tukevasti. Hyvä. Se on siellä. Amerikkalainen on astronautti ja venäläinen kosmonautti. Niin ollaanko me Jussinkaan kumpia? No sisunautti oli. Sisunautti, ja se on sisunautti. No. No me ollaan niitä. Olette junttinautteja. Niin olla.
nyt sitten ei muuta kuin lähdetään toivottaa tervetulleeksi meidän kauhan räjäytys. Kyllä. Eiköhän mennä, Paukko Jussi? No vähän vasta mennäänkin. Ja jos tulee tavaraa paljon kohti, niin äkkiä vaan kohti betoniseinää sitten, eikö niin? Just näin. Alright, sit mennään! 3, 2, 1! Oi! Lukas, oli vähän pakki piiloa! Pikkusen pamahti. Mä en oo varma, että meiks kauha rikki, mut jotain kumminkin siellä tapahtui. En tiedä, hajosko meidän kauha. Hajos. Toi mun mielestä ihan auki siellä. Ei saakeli. Mut kyllä kahti siitä. Elikkä kauha ei ihan lentänyt niinku piti. Ei, Se lensi kyllä johonkin, mutta mä en oo varma, että mihin se lensi. Joo, mutta ei se ainakaan ehjänä lentänyt. Kyllä se kauha hajos kumminkin. Joo, kyllä se 14 kiloa oli ehkä vähän liikaa. Hetken mietin, että mikä siinä kesti, mutta lähti kumminkin. Joo, kunnon patsas lähti nousemaan. Hyvä, kun mentiin vaan. Katsoin, että joo, nyt tavaraa lentää niin paljon, että olisi on parempi vaan mennä suosioon sitten piiloon tonne. Kyllä, onneksi on nää se suoje tässä näin. Onneksi oli. Jep. Ja onneksi mikä parasta, se on vaan multaa. Niin on. Kun auton katollekin vähän pamahti. Ja Joo. mä katsoin silleen, että jahas, nyt vähän tavaraa lentää, mutta kuuluu asiaan. Multaahan se vaan. Multa. Aika hyvä. Jumala. Hyvin kestää. Mennään kattoo että mikä siellä on meini. Kauha antaa pikkusen kyllä periksi tosta hitsauksesta. Joo. Mut pysy yhdessä kasassa. Joo, tästä jää kato vähän kantamaan vielä, mutta on se aika tälli kumminkin tähän pohjaan ollut. Oh. Tässä vaiheessa sanotaan sitten näin, että jos siellä tämmönen yksikin teräs tai joku muu hitsausfirma kattelee, teettäkääpäs meille varta vasten semmonen kauha, mikä kestää ydiniskun. Tai mitä vaan, mitä halutaan tuonne stratosfääriin lähettää. Kyllä. Joo. Vaikka semmonen pieni avaruuskapseli, sinä vois pistää ku ukot kyytiin semmonen. Niin on. Todellakin. 80 metriä ton ajan mukaan, että sehän on todennäköisesti ollut vähän vähemmän. Ei paljon, että ei tuossa ilmanvastus juuri vaikuta, että kuitenkin painaa 1000 kiloa. Jep. Päästiin kumminkin mun yliveikkauksen 42 metriä. Joo. Kyllä. Puolet siihen päälle. Jep. Mutta mun mielestä täällä hyvä lopettaa, koska nyt on taas testattu ja tiedetään kauhan kestävyysluokkia. Jos tykkäsit jaksosta, niin muista painaa videolle yläpeukkua. Muista tilata kanava. Ja ennen kaikkea kommentoi alle, mitä kaikkia vois pommijätkät elämänsä aikana tehdä. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on morjesta! Morjesta! Moro!